Ai nyt tää tulee jollekin kutosbränderi tuohon kuuluu. Joo, ei hakea sinne vaan ympyrä taakse. Nova. Vittu Palloja. Voi vittu toi Brandoni pushbacki, kun te olitte noin lähellä mua. Voi vittu. Kato melee! What happened? Mitä sieltä on? Mä olin miettinyt koko ajan, että minkä takia mä en oo Shadow Steppia rangella, mut sit mä tajusin, että mä en ollut vaan bindannut Shadow Steppia. Täällä on kyllä, no okei. Nestorilla. Täällä on jo pitää plus tynnissä. Niin, kun Älkää täällä on... Nestorilla nyt hiljaa. Hial. Ata. Unohdin koolaa, että otin. Meni läpi. Ota yksi nyt. Otin tosta kadin. Ottakaa joku. Mä otan otin ton. sen. Nyt jonkun täytyy ottaa viimeinen tästä seuraavasta. Ketä ottaa muuta? Täällä on se aloittaa. Voitteko te ottaa? Ja nyt sen vitun fiksaten kans helvettiin siitä stackista. Morjes. Sori. Isot silmäkkö tulee pään päälle, niin vittuun siitä rangen stackista. Vittu. Otta kato. Joka alkaa jo pikkuhiljaa masentaa, kun pitää tuotakin meidän reenata, saatana. Ei mitään. Nova. Menee. Palloja. Aha, mitäs vittua? Tuo oli joku visual bugi. Joo, mietitään. Totta kai se oli. Joo, vähän No, on se kyllä jännä, kun keskellä Ranger Groupia alkaa paskat lentelemään, kun se vie vielä... Juu, se alkoi heti. No siis tossa uskottavuus lähti sinä kohtaa, kun kuulin sanan Ranked. Sieltä Tämä se, neljästunnista vasta semaforissa euron kaljakkäkkä lähtee. Mukana. Tänne heti. Joo hei sori, mä lähettänyt väit siellä kaljat hanat on auki. Joo, mulla on vaan Kriivillä parempaa tekemistä. Me mennään autokorjaan mun kanssa haetaan pari pick off kiekkoja ja sen pari kaljaa. Ylitöihin. Kaupan kassalle kiinni, sivaa. Asematunneli sivaa, jäädään siihen kiinni. Pysty! Vanha-amerikasta testannut aina pullia. Jep, totta. Musta tullut heikko. Tai heikompi. Totta. Heikompi. Korjasin ennen sinua. Ylijumalasta saa heiketä aika paljon ennen kuin on heikko. Nessu! Onko siellä mode päällä? Holds ninen. Kyllä Miina tulee, niin sormi suu. Oliko tää progressissa tää puhe? Eiköhän se tipu. Eiköhän se. Vittu meikä juhlis. Kyllä varmaan joku muukin saattaa parit onnen sanat päästä. Kyllä. Meillä on vaan face ihan valmiina. Nessu-moodi aktivoitu, samaa Miina. Oikeasti. Häh? Eka Joo, Miina. kato Mut se, hei, se kone. viimeks tuli progressi, kun Nestori kuljetti. Onko tää niinku tää Joo, maskotti, tää ei voi olla sininen enkeli kantaa? Melee huutakaa, se brändi tulee teille. Joo, Mä huomasin kyllä omaa itekin, nimeä. mutta se helpottaa mua niinku huomattavasti. Helpottaa sua huomaamaan, vai? Kun ne silmät ei näe, kun joku sanoo. Sydän ymmärtää. Nice! Kuka heitti sinne? Ai mä en ollu stealthis. Vittu! 19 jätkää mörkö odotti sua taas äskenkin 3 minuuttia, sit sä tulet sen ninjapuolella. Miten meni noin niinku omasta mielestä? Ihan hyvin, kaata pulli eteenpäin. Palloja. Nova. Oho, näinkö portaali? Oho, näinkö 2 meleitä kuulee? Piti höpöniä. No niin, vetäkääpä pitää. Ja Miina. Vois. Enkä saa. Vielä yksi Novaa. Oi vittu, ei saatan. Tuossa brändi tänne lepsu. Hyvä. Aberration. Oi vittu. Tuossa on tässä. Yltääks? Yltä. Mitä? Vittu mikä kolo. Siitä mahtuu. Just pois. Mikä tässä just Tää tuli? bränd...
Tää Branded on aika siisti, jos se tulee, kun Abe. tulee toi Nova. Jep. Se saattaa Lähdetään me oikealle, siitä lähdetään. Novan damagella, tiiäksä. Nyt on muuten paska. Vähän mietin kanssa. No... Ei vittu kun hyppää. Nyt mä Mä toivon alkaa vaan, että keijas. Ranget. Ei! Tota... Me vedän Pain Suppressioni itse. Selvis. Emme selviä tästä! Selvis. Oliks toi Rage? Vittu tää on helppo peli. Ja toivotetaan kaatopullet ja tuo tulee videolla. Suhteessa moniin muihin cooldowneihin. Eikö se joku... Viekää Brandedi pois keskeltä. Onko se 6 tai 8? Viekää Brandedi pois keskeltä. Hauska näkyys, kun kaksi yrittää jahdata tuota brändimemoria. Ei ymmärrä. Jahtaa sitä vitu. AB. Mä juoksen pois. Keetto kuitti. Tuliko se mukaan toi Markki? Ei tuu. Markki. Tikku painaa tota sit se juoksee takaisin. Uusi brändi tulee nyt. Pelas brändi. Siihen. Ei vittu niin. Ei vittu. Ymmärrättekö te mitä teidän pitää sen Brandedin kanssa tehdä? No ei näköjään vittu ketään. Anna nyt se vitun brändi jo. Mitä helvettiä? Ai mitä, onks Angela ongelmia? OC-ta. Vittu. Ei, tää on muuten ihan vitu huono. Me men... Rangeti tänne päin, rangeti tänne päin. Me men tuosta välistä vittu ennen kuin tuo miina kasvaa. Joo, mä saisin. Ei kuole. Sekunti aika. En kuole, ei jättää kaikki. Vähän haastit, se on mennyt nailonkiitit ja hielet vähän turhan hyvin. Vastaan karkuun. Oi vittu. Sinne lällis lää vittu. Ressikta taikuri. Mulla on vittu. Monta meillä on jäljellä? Ei oo näy yhtä. 2 minuutin päästä ulos. Iskille rahaa. Riiverin selän päällä. Ei. Tähän näin vaan. Tämä on selkä nyt tässä vaiheessa. Ja. Se oli siinä. Oli Pottas siinä. minut tuonne Blade seinään. boys. Sinne. Riskille rahaa. Box käytetty, vetkä herttone. Lupaa myydä. Ei lähetä mihinkään. Heitä uusi boksi. Heitä please uusi boksi. Ei vittu yhtä itellä. Seldu. Toi on karri sun. Vittu olis ehtinyt pantereet. Pole. Ei! Sekunti! Yes! Alle sekunti. Ei jumalauta. Olisin ehtinyt, mutta en mä viittinyt. Minkä Toi on ihan yhtä hyvä tuo... Hyvä kupla HS tuo Fade HS, mutta kyllä tuo toimii.